Lappi on tuhansien tarinoitten maa. Meillä on täällä 8 vuoden aikaa ja kaikki on täysin erilaisia. Meillä on tuhansia järviä täydensä kallaa. Vielä on koskematonta luontoa jäljellä, kauniita ikimettiä. Ja hauki. Entisaikaan se oli tärkein kala Lapissa. Samani saattoi joskus matkustaa Tukholmaan asti Hauensuolen sopukoissa. Sieltä hän haki tärkeätä tietoa ja palasi entistä viisaampana kyläyhteisöön. Jos haluat tietää, miten tarinassa kävi, sinun täytyy matkustaa tänne Lappiin, niin minä kerron sinulle koko tarinan.